Menestyksemme viittaa siihen, että historia odottaa myös meitä jotakin, että meidänkin on suorittava tehtävä, jonka joka suuremmassa tai pienemmässä määrin lankeaa jokaisen elinkykyisen kansan osalle, oikeuttaen sen olemassaolon. Sinänsä hyveellinen vaatimattomuus ei saa muodostua itsensä ja kansansa aliarvioimiseksi. Meillä on todennäköisesti oma, eikä mitätönkään sarkamme inhimillisen työn ja sivistyksen alalla hoidettavana. Siinä voi pienikin kansa saavuttaa suurta. Valmistautukaamme tehtävämme varten, liittykäämme lujasti yhteen. Lyökäämme veljen kättä.